Mikrokuppi. Moi! Terve taas tänne Mikrokuppiin, Radiokuparin omaan pikakokkiohjelmaan, jossa me teemme maittavia, ravitsevia ruokia kahvikupin ja mikron avulla. Minä olen Roope, teidän juontajanne, ja tänään meidän erikoiskokkimme on Mari. Heipsan hei vaan kaikki. Mari, kerrotko mitä me tänään kokkaamme? Tänään tehdään mac and cheese mikrossa. Eli tämä jenkkien lempiruoka ja suosikki mac and cheese. Kuinka se valmistetaan? No siis tää on tosi helppo ja yksinkertainen ohje. Eli makaronia, noin se puoli kuppia tänne näin. Sitten vettä sen verran, että aika lailla tulee täyteen tää koko kuppi. Ahaa. Että saa olla niin sitä vettä ihan reilusti. No niin. Ja tätä ei nyt tarvii edes sekoitella tai mitään. Että tää nyt laitetaan 8 minuutiksi tonne mikroon, jonka jälkeen sit kun se on vielä kuuma, niin sit heitetään tää puoli kuppia juustorasta siihen sulaa päälle. Tämä kuulostaa hyvin helpolta ja simppeliltä ja myös ravitsevalta. Ja nyt kun tämä meidän mac and cheeseimme on täällä mikrossa sen 8 minuuttia, me pidämme tauon. Tervetuloa taas tänne Mikrokuppiin. Meidän mac and cheeseimme on ollut tuolla mikrossa nyt jonkin aikaa. Se voisi ottaa sieltä pois. Me jo lisäsimme juustot siihen, koska tämä on niin helppo projekti, että sen osaa kaikki tehdä. Ota se käsi pois välistä. No niin, kiitos siitä. Juu, ja tämä nyt haisee juustolle, kuten oletettavasti voi olettaa. Ai, kiitos. Mie voisin maistaa, uskaltaa eka. Juu, maistetaan tätä Täällä on hieman. ainakin juustoa ja makaronia. Ja siis tää maistuu siis juustolle ja makaronille. Niin, Jenkeissä osataan arvostaa tällaista yksinkertaisuutta. Maku riippuu paljon siitä, mitä juustoa tässä käyttää. Ja tällä kertaa käytimme hyvin halpaa juustoa, niin tämä maistuu vähän. Ainakin omasta mielestäni. Mitäs mieltä sinä olet? No siis, ei tästä voi paljon oikein sanoa. Siis juusto ja makaroni. Aivan. Ei hirveästi salata, mutta kyllähän tätä vetää, jos on pakko. Jos nyt kuolemannälässä olet ja kaapista löytyy vain juustoa ja makaronia, käytössäsi on hieman vettä ja mikroaaltouuni, niin pelasta itsesi tällä. Muussa tapauksessa en suosittele tämmöistä roskaa. Kiitos tästä. Kiitos. Ja kiitos teille kuulijoille.